Olemme nyt valokuvataiteilija Taneli Eskolan kotona täällä Helsingissä. Kerrotko hieman käyttämistäsi kameroista ja niiden taustoista? No mielelläni, koska tässä on nyt semmoinen tilanne, että mä oon ollut jonkun verran tekniikka-orientoitunut ja alusta asti tykännyt opiskella myös niin kuin valokuvauksen tekniikkaa ja siitä johtuen on säästänyt eri vuosikymmeninä käyttämieni kameroita. Eli tässä on mun ensimmäinen kamera, jonka mä hankin vuodelta 1973 ja toinen vuodelta 1975. Ja sitten ensimmäinen suuri kamera oli, keskikoon kamera oli vuodelta 1978. Ja sitten jossain vaiheessa 6x6 kamera Hasselblad ja niin ikään 6x6 kameraa, kaksisilmäinen Rolleiflex. Eli eri vuosikymmeninä on tullut käytetty erilaisia kameroita ja näillähän on yhteistä, että nämä on kaikki filmikameroita. Nämä kaksi käyttää tämmöistä pientä kinofilmiä ja nämä kolme keskikoon rullafilmiä, joita kutsutaan 120 filmiä. Näitähän filmejä saa edelleen ja kaikki kamerat on täysin käyttökunnossa. Tätä tosiaan mä käytin 70-luvun alussa, että tämä oli mun ensimmäinen järkkäri ja monellehan se siirtyminen järkkäriin, tai oma ensimmäinen järjestelmäkamera, joka järjestelmäkamera-ominaisuus tarkoittaa sitä, että siinä on niinku vaihdettavat objektiivit, eli objektiivin voi vaihtaa. No sitten tuli Asahi Pentax, joka on vielä sirompi ja näiden kinofilmikameroiden erityislaatuhan on tämä nopeus ja välittömyys, että sä pystyt hyvinkin nopeasti siirtymään niin kuin lähikuvista niin kuin esimerkiksi henkilökuvia ja niin poispäin ja pystyt nopeasti kuvaamaan, mutta tosiasiahan on se, että kun sä käytät tämmöistä filmiä, niin heti alkaa se harkinta lisääntymään, eli ei tule samalla lailla niin kuin räiskittyä kuin nykyaikaisilla kameroilla. No 78 mä menin opiskelemaan valokuvasta taideteolliseen ja samana syksynä hankin tämmöisen Linhofin, joka on selkeästi jo hidas kamera ja tällä täytyy tosiaan harkita mitä tekee ja usein tämä asetetaan jalustalle. Tosin tälläkin voi kuvata käsivaralla. Tässä on ihan etsinki ja etäisyysmittari, eli tällä pystyy niin kuin kuvaamaan niin kuin tällä lailla käsivaralla, mutta kyllä käytännössä siis huppua käytin ja katsoin täältä ylös alasi olevan kuvan ja tiirustin ja asettelin huolella ja sommittelin. Ja terävyysalueet ja valotukset, kaikki funtsailin tarkkaan, mutta sehän ei välttämättä ole pelkästään hyvä asia. Eli ongelmahan on se, että mitä enemmän sä niin kuin tuumailet ja summittelet, niin voi tulla staattisia ja tylsiä kuvia. Eli tekninen laatu toki kasvaa ja terävyys ja sävyt, mutta että se kuvan semmoinen dynaaminen ja elämäntuntu, niin ei välttämättä, mutta saattaa kadota. No sitten mä aloin käyttää näitä klassisia ammattilaisten työkaluja, kuten Hasselbladia. No tässä on nyt Prisma, eli sillä kuvataan niin kuin näin silmänkorkeudelta, ja tämä vastaa tässä suhteessa tätä kinofilmijärjestelmäkameraa, mutta tätä voi käyttää myös kuiluetsimellä, ja näähän on hirveän korkeatasoisia laitteita. Ja nykyään näillä kaikilla kameratyypeillä on ihan oma vannoutunut harrastajakuntansa ja on koulukunta, jossa tämän kaltaista valokuvasta pidetään niin kuin ainoana oikeana, aitona valokuvauksena. Se tuntuu niin kuin enemmän ehkä käsityöltä, kun näitä käyttää, kuin se digikuvaus. No sitä se tietenkin onkin ja sen kaltaiseen valokuvaukseen, mitä mä harrastan, niin kuuluu se, että valokuvaajan rooli on mahdollisimman laaja ja monipuolinen, eli valokuvaaja paitsi suunnittelee ne kuvaukset ja kuvaa, niin myös niin kuin vedostaa ja tekee ne esteettiset valinnat, mutta mä tykkään myös kehystää ja suunnitella kirjoja
vaikuttaa kirjan taittoon, eli se valokuvaajan rooli on niin kuin, paitsi se käsityöläisen rooli, myös niin kuin nykyaikaisessa mielessä sisällöntuottajan rooli, että on jossain työryhmissä jäsenenä, jossa tuotetaan erilaisia sisältöjä. Toki se esteettinen ihanne 70-luvulta on säilynyt samana, eli valokuvauksen arkkityyppi on usein tämmöinen niin kuin selkeä yksittäinen kuva, jossa on tietyt valokuvataiteelliset kvaliteetit, laatuominaisuudet. Ja tässä mielessä, että jos vertaa tämmöiseen nykyaikaisella tekniikalla tehtyyn kuvaan, niin en mä näe siinä suurtakaan eroa. Eli kun mä teen nykyaikaisella tekniikalla, niin kyllä mä luulisin, että ne taiteelliset ihanteet on aika lailla samanlaisia kuin mulla oli ennen. Miten olet ryhtynyt näitä valokuvakirjoja tekemään? No mä silloin, just kun mä aloin opiskelemaan 78, niin heti ensimmäisenä vuonna tein tämmöisen Lumia-kirjan. Eli mä viikot opiskelin Helsingissä ja aina viikonloppuisin menin kotiseudulle Hämeeseen kuvaamaan. Oli oikein komea talvi ja kuvasin pakkasmaisemia Hauholla, Hattulassa, Rengossa, Mierolan silta Hattulassa, Hämeenlinnassa ja tuokin on samasta paikasta ja niin poispäin. Ja vedostin siis niin kuin kaksi hopeakelatiinivedosta vastakkain, eli nämä on ohutta valokuvapaperia, jotka mä oon liimannut vastakkain ja sinne jättänyt toisen kangassuikalle, jonka avulla mä oon sitonut tämmöisen kirjan. Ja tässä on Aaro Hellakoski, Talviaiheiset runot kertoo tästä talven sävymaailmasta. Eli loppujen lopuksi, vaikka yksittäinen kuva on kaiken lähtökohta, niin kun aletaan tekemään kirjaa tai kuvasarjaa, näyttelyä, niin tulee heti tämä sarjallisuus. Eli yhtä kuvaa seuraa toinen kuva ja silloin siirrytään kuvakerronnan piiriin, mutta sellaistahan näyttelynkin tekeminen on. Onko digikuvaus sitten tuonut jotain niin kuin lisäarvoa kuvien ottamiseen? Nopeuden, julkaisumahdollisuuksien moninkertaistumisen, arkistointijärjestelmien kehittäminen. Mulla on esimerkiksi negatiivit, on kyllä yhdessä hyllyssä, mutta ei ne ole millään lailla niin kehittyneesti arkistoituja kuin digikuvat, jotka on taas sitten ihan niin kuin oikea arkisto. Että on aiheet ja vuosiluvut, paikkatiedot, ihmisten nimet, kaikki on niin kuin, että sehän on nykyään, jos näkee sen vaivan, niin helppoa. Mutta siitä kuvien lukumäärästä seuraa sitten kyllä monenlaisia ongelmia, eli että ikään kuin se tilanne, että sä aikanaan kuvasit filmille kuvan ja olit sitä mieltä, että tämä on hyvä kuva, niin se on nykyaikana aika hyvä asenne, kun käsitellään tuommoisia kuvamassoja ja isoja määriä kuvia, eli sun on pakko tehdä niin kuin se statement, se oma valinta, se sun näkemys, että just nyt katsotaan tätä kuvaa ja siinä on tämä rajaus ja nämä sävyt ja nämä esteettiset kvaliteetit. Ja mä oon yrittänyt tätä ajattelua siirtää niin kuin nykyaikaan. Yön kuvaamiseen on niin ilmeisesti digikamerakin tuonut uusia mahdollisuuksia. No sehän on moninkertaistunut ne mahdollisuudet. Ja ei oikeastaan ole luonnossa niin pimeätä, etteikö voisi kuvata. Toki sä voit asettaa tämmöisen kameran jaustalle ja valottaa vaikka 2-3 tuntia. Ja sinne filmille kertyy sitä valoa toki, mutta aika harvoin on sitten semmoisia tilanteita, että maisema olisi niin staattinen, että pilvet liikkuu ja vesi liikkuu, ihmiset liikkuu, autot liikkuu, kaikki liikkuu, mutta sittenhän se on oma tehokeinonsa kuvata pitkillä valotuksilla aiheita, jos esimerkiksi taivas on pyyhkiytynyt ihan erinäköiseksi kuin lyhyellä valotuksella, mutta yleisesti ottaen esimerkiksi linnunratakuvat ja tähtikuvat ja tähtitaivaan, tuommoinen niin kuin esteettinen viehätys, niin se on nyt
2010-luvun jälkeen tullut niin kuin yleiseksi aiheeksi. Eli hirveän moni muukin on innostunut nyt kuvaan öiseen aikaan, koska kamerat on niin herkkiä valolle. Kyllä niitä yökuvia on 1800-luvulta asti kuvattu, ettei tässä nyt sinänsä mitään uutta, mutta että ikään kuin ne mahdollisuudet on niin kuin itse kunkin tavoitettavissa toisella lailla. Ja jos nyt ajatellaan näitä tämmöisiä niin kuin tietokirjoja, joita mä oon tehnyt, tai kulttuurimaisemakirjoja, Seura Saari, siinä on Suomen puutarhataiteesta kirja, Ainolasta Järvenpäästä, tässä on Suomenlahden Linnakesaarista ja Helsingistä, niin tämän kaltaisten niin kuin aiheiden käsittely, aihepiirien käsittely ja tuommoinen niin kuin työstäminen on muuttunut huomattavan paljon helpommaksi, että sä voit työstää tuommoisia niin kuin aihekokonaisuuksia. Ja siinä mielessä mä näen tuon digitaalisen kulttuurin niin kuin aika hienona, vaikka sinänsä kirjakustannusmaailmahan on kriisissä, eli että kirjan kaupallinen arvo on romahtanut, siis tietokirjana ja kuvakirjana. Ja niitä on vaikea tehdä, siis saada kustannettua. Mutta sen takia mä oon tehnytkin sitten tämmöisiä omia taidekirjoja niin kuin omakustannusperiaatteella, jolla se levikki ja markkinointi on toissijaista. Vaikuttaako se digitaalisuus siihen kuvaustilanteeseen sitten? Ei juurikaan. Että kyllä mä elän henkisesti tätä vanhaa maailmaa tuossa, vaikka mulla olisi kuinka uudet systeemit.